Today I'm going to be watching more Finnish comedy from Kummeli. This is Pikku Henry, Little Henry. So yeah, tell me if you've seen this one before. This is another longer one, 8 minutes 51. So I always like these longer sketches and parts from Kummeli. Tell me what you think about this one. Keep recommending more. Let's enjoy. Joo. Muistatko sä mua? Sehän on naapuri Pikku Henri. Sehän on tuo iso mies. Sä täällä morjestelet ihmisiä. Morjestat ja haetko sä niinku hyväksyntää? Joo. Arvostusta. Nää ihmiset, nää nauraa sulle. Ja isännöit siellä sä pokkuroit ja nöyristelet sitä ja juolat sen perse. Ja iltaisin sä häpeet itse. Sähän on talon mies. Kun et sä mikään mies oo. Sä oot pelkkää housu. Niin. Ja sun vaimoskin häpeet. Terve! Wow, man, he came in. Because of the way Little Henry comes in, he's like so happy, so animated, so he thinks they're just going to have like a fun conversation, and he just starts destroying him, and the way his face changed, so funny. I love the acting of Little Henry in this one, man. Henry, the energy. Sano pelkkä moppi! Toi kissakin häpeä sun! Hei! What song is that? Nöyryytät ittees täällä näitten ihmisten silmissä! Sä oot häpässy! Damn! Just came and abused him for no reason. Sä oot täällä töissä! Joo. Kirjoitat sakkoja! Se on vähän niinku mun homma. Muistatko sä mua? Ai, Rintasen Henri, katos! Mun vanha koulukaveri, joo. Sä luulet, että kun sä kirjoitat täällä näitä lappuja, se on tonne takki päällä ja tonne merkki rinnassa, niin ihmiset kunnioittaa sun. No. Niin. Ei ne kunnioita. Ne nauraa sun. Sulle nauretaan. No. Sit kun liikkuva poliisi tulee, niin sä nöyristelet ja kumartelet niille ja nuolet niitten perset. Niin. Häpeä sua. Kuule. Kaikki häpeä. Toi koirakin häpeä sua. Niin. No. Sä luulet, että sä oot mies. Mut sä et sä oo mikään mies. Sulla on varmaan miesten kalsarikki. Sun miehes häpeä sua. Kaikki häpeä. Mäkin häpeä. Terve. Rintale, tuu takas tänne. I like the dynamics between the two sets of people here. Little Henry comes in because he's smiling and he's being so like assertive in the way he speaks. The other person doesn't really expect him to be so abusive, and I think that's just a natural reaction for anybody. They don't expect someone and just come to him and be so straightforward, abusing them to their face. So you see the other person, like this woman and the man, they're kind of laughing along to start with because they think it's almost like a joke. But he's saying some very cutting things, like very clever dynamics they've written here. Tiedätkö sä, mikä sä oot? Sä oot toi punainen takki! Hei! Gets beaten every time. Hei! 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 I like the action shot there. Sä nöyryyttäny itses täällä näitten ihmisten! Sä oot häpässy itses! Häpee! Tipi-tip! So is this all his victims? Sä täällä kalja. Joo. Muistatko sä mua? Korporaali Rintanen, Henri Rintanen. Sähän olit meidän komppanian päätä. Joo. Kauhee mies huuta. Joo. Sä luulet, että kun sä huurat niin kauheasti, niin hänkin sotilaa kunnioittaa sua, kun se on tollanen läpyski. Ne nauraa sulle. Sitten kun muut mänti tulee, niin sä nöyristelet ja pokkuroit ja nyölet sen persiin. Niin. Se häpee sulle. Sua häpee. Kaikki häpee sulle. Kaikki koirakki häpee sulle. Niin. Tiedätkö sä, mikä on komppanian väärin?
Joo, komppani ja äiti. Niin, säkin on tollanen ämmä. Tää. Varmaan kotona kaikki rintaliivit ja hameet ja sun vaimos häpeä sua, kun sä oot tollanen juoppa. Oh my god. The hit and run. Odottakaas vähän! Let's see, he's going to get there. Rintanen! Rintanen. Tiedätkö sä, mikä sä oot? Oh. Sä et oo mitä? Sä oot pelkkä suutari. The action shot is crazy. Sä oot yrittänyt itseäsi! Sä oot häpässyt itseäsi tässä! Täällä puistossa sä oot! Sä oot nöyryytys! Actually, this could be one of my favorite like characters as well. The effort he puts into acting like this is just so good. The like way he really puts himself fully into character, man, is fantastic. Tell me more about that song. Like, I feel like it's going to get stuck in my head all day, but the way it's like so uplifting, but you just see him getting punched in the face at the same time. Good contrast. Oh, yes. Sä oot täällä töissä. Ilta. Vartioit tätä ovea. Muistatko sä mua? His face is so funny. Niin. Sä luulet, että kun on näistä leveät hartiat ja tällainen frenikka tuossa rinnassa, sä päätet, ketkä menee ulos ja pääsee sisään. Niin, no se on. Ja sä luulet, että ihmiset arvostaa ja kunnioittaa sun. Niin, sä luulet. Näin ne nauraa sun. Sulle nauretaan tuolla ja sulle nauretaan tuolla. I like how he says almost the same thing to everybody as well. Tiedätkö sä, mikä sä on? Sä on sellainen vääntynyt kiaro narikka lappu. Sä oot löyryyttänyt itses omasta ravintolassa! Sä oot häpässyt itses täällä! Häiren ihmisten silmien alla! Häpi! Yeah, it's funny the people he's actually doing it, like an army general, a traffic warden, like this person who works in the cloakroom in a restaurant. Like, it's interesting characters who he's doing this to. Obviously, maybe people who have upset him at some time in his life, he's trying to get his own back by being so straightforward. Mitäs siellä? Kumikädet kaivaa miinaa maahan ihan samaan malliin kuin ennen. Karvan mennäkset, joo, they're all meeting together, all his victims. Te huuttaa täällä kaljalla! Rintane, lauluta mitään. Ei. Ei tulis mieleenkään. Mä haluan sovittaa mun väärät teot. Mä tiedän, että mun ja teidän välillä on ollut ristiriitoja. Eiks niin? Ei vähän. Mä tiedän, että mä oon tehnyt teitä kohtaan väärin. Mus on liraus kusipäätä ja hieman mulkun vikaa, mutta voinko mä nöyrtyä teidän edessä? Voinko? Voinko mä nöyrtyä teille? Mulla on tänään syntymäpäivä. Täytän 25. Lähettekö mun luo kahveelle? Lähettekää mun luo kahveelle, niin sovitaan nää hommat. Täri on kahvit. Kaikki lähtee niin hyvää. Hienoa. Hienoja miehiä. What's he gonna do to them, man? Tervetuloa tänne mun matalaan majaan. Erikseen ja yhdessä. Käykää istu. Istukaa. Istukaa alas. Tervetuloa vielä kerran. Tervetuloa. Tähän ei ole
Ei oo mulle mitenkään helppoa. No ei. Ei oo helppoa. Ei oo, ei oo helppoa sanoa ihmiselle, mitä se ajattelee ihmisestä. Näin, näin silmätystä. Ja toisen kotona. Niin, niin. Mutta te, sinä ja sinä ja sinä, te olette kaikki nöyryyttänyt itse. Te olette tähän kerran nöyryyttänyt itteen ja tullut tänne mun kotiin. Te häpäsytte. It's so straightforward. Sä häpeet tota ja toi häpeet sua. Te kaikki häpässy itteni. Te olette tullut tänne mun kotiin nuoleen mun perässä. Mä olen nyt tässä saatana pyytää on. Eikö sille nyt mitään voi? Damn. Oh my god. That's ridiculous. That is ridiculous, man. That is brilliant. Like, again, like, really feel like the longer version, these Kummeli sketches, you really get such a good level of depth of the characters, man. This little Henry, Pikku Henry, was a geniusly written character, like, so abrasive, so straightforward. Like, that's the thing, I love that, as I said, that dynamic where they can almost, they cannot believe how straightforward he's being. He's just saying exactly how he feels and they're like laughing along and they're like, wait a minute, is he actually being serious? He's standing here abusing us, even at the end, taking them back to his home to just humiliate them once again, and then he gets thrown off the building. A great little story there. Great character, very well written again from Kummeli. Tell me what you think about the character Pikku Henry. Have you ever seen anybody that straightforward? Have you ever had anybody be that straightforward to you? Tell me what you think. Thanks.